Oikea. Oikea, oikea, oikea. Se on vaan sen sitä paitsi. Vasempaa, vasempaa. Ei mennä. Vasempaa. Ei. Vasempaa. Ei. Seuraava vasempaa. Ei. Käänny vasempaa. Ei. Mun suora uimahalli, käänny vasempaa. Ei. Käänny vasempaa, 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 vasempaa. Noniin. Ja piti sotkea housumista vettä taas. No, Ossi päättää. Kyllä. Kohta Ruotsi hermosta. Ruotsi. Peikit kaipaa muutenkin vähän pesua. Tarvii vai? Joo, mutta ei nyt silti tarvii sitä vissua siihen kaataan. Hmm. Käänny oikea. Itse asiassa niin käännykin. Uimahalli mennään. Kyllä.